No niin, tervetuloa taas Pictionary väliin ja kuten noista muutamasta klipistä näitte, niin ollaan paalattu ne oljet ja nyt myöskin aloitettiin puimaan ensimmäistä tai kevätvehnäpeltoa ja pitäisi vielä puida toi tritikeiliseltä sieltä farmin takaa niiltä kahdelta pellolta, mut käytiin ostamassa tällä Fleegelin kärry. Maksoikohan tää 23 tonnia? Ei mikään hirveä paljon. Tähän menee nyt 14 000, mutta saiko tähän 21 tonnia? Mutta tää 14 000 riittää. Meillä on aika hyvin tähän tää laittaa vähän hiljemmalle noita koneääniä mulle. Mut joo. Saatiin, oisko paaleja tullut 11 vai 12 heinäpaaleja, ne oli 6,5 tonnin paaleja, eli siinä tuli semmonen 70 tonnia vähän risat heinää. Ja se auma, mikä laakasiilo, minne me laitettiin sitä ruohoa, niin se on tampattu ja suljettu ja sinne tuli mitä 138 000 kohan sinne tuli sitten tavaraa, niin siellä on semmonen 210 000 litraa ois nyt seosrehua tulossa, jos niistä kaikista tehtäis, mut ei varmaan ihan kaikesta tehdä, kun pitää niille vuohillekin laittaa jotain. Ja nyt meidän pitää muistaa tässä muuten, kun me annetaan kevättä tai otetaan tosta, siellä on täys puimurillinen, niin kun otetaan sieltä kevätvehnät ulos, niin pitää ehdottomasti käydä viemässä vähän noille meidän kanoille ruokaa. Niin saadaan sitten kaikki eläimet on ravinnossa ja sen semmoista. Ja tästä käännytään tästä peltoa. Ja siihen pistetään puimurit päälle ja sinne menee 11 000 litraa vehnää. Noin. Se on siinä ja puidaan loppuun. Tästä tulee ehkä 200 litraa. Ei varmaan sitäkään. 100 litraa. ...79 litraa. Mitäs muuten kevätvehnästä maksetaan tälleen? Hinnat. Kevätvehnä. No se on alimpana mitä on mahdollista. Elikkä nää mennöö siiloon. Väärä vipstaaki. Sammutettiin vahingossa. Ja pistetään laite kiinni ja otetaan tuo
Leikkuupöytäkärry. No mitäs se nyt ei löyä sitä siinä. Pistetään leikkuupöytä kärryyn ja lähdetään seuraavalle pellolle. Tää kevätvehnähän olisi voinut kylvää vielä, ei kun puida vielä ensi kuussakin. Mut minä pöhlökustaa en sitten sitä tajunnut. Niin läksin sitten puimaan ekana tän. Ja mitäs muuten tää näyttää toi satojuttu. Otetaan täsmäviljely. Korjattu. Niin. Vähän tarvis ehkä kalkkia. Typpiarvot on huonot. Niin kuin on näissäkin. Ja sato on sitten aika heikko. Mutta ehkä ensi vuonna sitten tulee vähän parempi sato tuosta pellosta. Tai ainakin toivotaan niin. Lähetään puimaan sitten toi Triticale-pellot vai mikä se nyt on sitten suomeksi. En mies muista, mutta puidaan ne nyt ensin ja katsotaan sitten, että mitä niistä saadaan. Mitäs kautta me niillä muuten päästiin? Tuolta päästään tonne. Pitääks me mennä sitten täältä? On kyllä ahasta välikköä on. Taas tuohon väliin se. Pistetään tuohon naapurin pellolle, kun siinä ei mitään kasva vielä, niin voidaan siihen tunkasta sitten nää. Ei muuta kuin luukut auki ja tää pitäis mun tietääkseni, tää kasvi pitäis tulla olkeen myös tuosta tästäkin. Ja sieltähän sitä tulloo. Tää nyt ei oo mikään järin iso pelto tääkään ja sato on tosi huono. Tänä vuonna on meikäläisellä kyllä huono sato. Onko toi muuten, tuo on vähän isompi pelto tuo 1,18. Tää on 0,556 ja 0,8. Tästä ei varmaan tuu edes täyttä puimurillista tästä pellosta. Se on tulee mitä tulee. Ja sitten kylvetään uusiksi. En ole vielä oikein kylvökonetta päättänyt. Jolla on
vähän semmonen mietintä tässä päällä, että mikä se voisi olla. Ensin nää pitää kuitenkin joko kyntää tai kultivoida nämä pellot ja sitten vasta katsotaan tarviiks näitä kyntää näitä peltoja, niin sitten jos ei tarvi, niin ostetaan ennemmin sitten kultivaattori. Silloin on paljon nopeampi vetää tää pelto sitten. Ja ehdottomasti meidän pitää ostaa tuo jonkunlainen lannotin. Siellä on muutama semmonen aika hyvä hintainen, vähän sellainen Ranskan mallinen, mitkä saattais sopia aika hyvin tähän, mut toi on just paha, kun rahaa meillä ei oo, että meidän pitää kohta ruveta varmaan pakotettuna niin tekemään noita toimeksiantojakin, kun muuten meillä on 63 000 ja meidän pitäisi ostaa niinku kylvökone ja sit meidän pitäisi ostaa ehkä koska suorakylvökoneeseen meillä ei ole varaa, niin meidän pitäisi ostaa joko ääs tai sit meidän pitäisi kyntää noi pellot, mut kahtotaan nyt. Mä vähän veikkaan, että me siihen ääkseen päädytään. Ja sitten tässä oikeastaan vilkastaa nopeasti, että oisko siellä mitään kylvökonetta meillä. 39 000. Tossa olisi aika halpa ois. Tätä minä mietin. Tää olisi kyllä hyvä 4-metrinen. Pitäisi joskus kokeilla sellainen niinku... Minullahan on tuolla King Lakeissa on tää. Mie en haluis käyttää samaa konetta, vaikka tää on halpa. Mutta jotenkin toi 35 tonnia 3-metrinen ja toi olisi 4-metrinen tuo. Sitten meille jäisi vielä 25 tonnia jäisi. Mitäs se maksaa se lannotuskone? Lannon levitin. Toi olisi 25 tonnia. 31 tonnia. 16 tonnia. Toi olisi 29 tonnia. No se on siinä ja siinä. En tiedä. Veikkaan, että ollaan pulassa. Lainaa myö ei oteta. Minä ajattelin silleen, että lainaa mie en saa tässä sarjassa ottaa ollenkaan. Ja mie kyllä haluis myö näitä viljojakaan vielä. No melkein pitäisi toivoa, että maitoa tulisi sen verran, että minä saisin myytyä sitä vaikka 1 kuormaa huomenna, mutta en sit tiedä. Puidaan nyt ensin nämä pellot ja katsotaan sitten aamulla, että mikä on tilanne. Sittenhän meidän pitää aamulla paalata oljet. Ja sitten sen jälkeen katsotaan, että mikä on se tilanne sit, miten jatketaan tästä. – 5000 litraa tästä on. Yllättävän paljonhan tästä on tullut tässä sato. Täällä tuli satoa niinku 65, 70, 75. Ja sitten tossa oli 85. 85 oli maksimi. Täällä on 85 ja vähän 90. Ja totahan me ei olla vielä käytykään, niin katsotaan, se on varmaan kaikki tulee olemaan 85 tai
80. Ehkä vähän parempi sato tässä kuin siinä edellisessä pellossa. Mä veikkaan tähän, kun voisi ihan testimielessä laittaa samoja kasveja tähän, niin sitten vois vähän vertailla sitä satoa, että miten se niin kuin edellisvuoteen verrattuna, kun lannottaa kunnolla ja rikkaruohot pois. Nyt täälläkin on rikkaruohoja täällä mukana, sekin heikentää tuota satoa, mut joo. Mut minä jatkan tätä hommaa ja myö nähdään teidän kanssa sitten aamulla. Siinä vaiheessa on pellot on puitu ja kenties jonkunlainen selvyys on sit mitä tehdään seuraavaksi. Mut katsotaan, jos siellä on jotain tullut. Vaikka kauppaan myyntiin jotain halpaa kylvökone. Täällä ei ole kuin nää raktorit, mutta noihin mie nyt en lähde. Ois siellä ollut tollanen kärrykin, mutta aivan liian iso kärry meidän käyttöön. Ja sit toisekseen, niin eihän siihen ois saanut paalejakaan. Ois saanut joutunut sit ostamaan erillisen paalikärryn. Kun toi nykyinen kärry, mikä meillä on, se saadaan muutettua paalikärryksi, niin nyt ei heti tarvita sitten erillistä paalikärryä. Mut joo, minä jatkan tätä ja nähdään aamulla. No niin, tervetuloa seuraavaan aamuun ja eilen saatiin se Triticale-pello puitua, sit tuli 24 000 litraa tuli niistä pelloista tavaraa ja nyt ollaan tyhjentelemässä noita lantaa täältä aitauksesta, että tää on vähän erilainen kuin normaalisti tässä, vaikka niin kun on lanta siilo tossa vieressä, mut silti pitää niin kun hakea tällä kauhalla, mut tätä ei tarvit kauhaa tuosta noista navetoista, vaan sä ajat vaan ton kauhan tai jonkun kuormaimen tonne. Voi tietysti onnistuu peräkärrylläkin, en oo testannut, mutta niinku tän Scorpionin tuonne navettaan ja sitten nostelet tai painat siitä vaan täytän nappulaa, niin se täyttää sitten kauhan sillä. Noi. Täällä on nyt kohta 2 kauhaa tullut. En tiedä kuinka paljon täältä tulisi. Tulisiko täältä 3 kauhaa? Ei yhtään paljon täällä on. Tänne sopis nimittäin noin meidän paalit aika nätisti. Me mietin, että tähän vois... Aukeeks tää ovi täältä? Aukee. Noi. Noilla me periaatteessa tehtäis kyllä yhtään mitään noilla kauhalla tai noilla traktorin etukuormaimella, koska
koska me pystytään tekemään aika pitkälti kaikki tällä kurottajalla. 1597 litraa vielä. Eli siitä tuli semmonen pyöreä 7000 litraa. Tää portti kiinni. Te elukat karkaa. Mut siellä on kuitenkin jo toistakymmentä 000 litraa lantaa tuolla. Noin. Käydään ottaa vähän olkea lantaa pois sieltä noilta. Jos vaan päässään tonne muuten jollain. Päästäisikö me täältä? On kyllä perun leveä toi. No ei me sinne pääse. Se pitää ottaa. Ehkä se on sitten ihan hyvä olla toi. Mahtuuks tää tostakaan ovesta sisään? No. Joudun mä tulemaan tänne vielä joku päivä sitten, mutta... Mut joo, vielähän varmaan nyt ottamaan noi heinäpaalit tuolta pellolta pois ja sitten paalaamaan noita olkipaaleja sen jälkeen. Mut niin. Nähdään myös sitten niinku ihan hetken kuluttua tuolla tritikeilipellolla, kun aloitetaan paalaamaan, niin. No niin, nyt ollaan heinäpaalien kimpussa täällä pellolla, tai ei nyt kimpussa, mutta kerätään näitä täältä vähän pois. Saadaan paalit sitten tuonne vähän sateelta suojaan. Ja täältä on 10 täällä, annoinkohan me 1 vai 2 tonne lampaille. Taisin 1 paalin viiä sinne. Joo, 1 paalin me vein. Eli 11 paaliksi näitä nyt sit tuli tästä. 11 kertaa 6,5, niin se on se 70, vähän reilu 70 000 litraa. Nuo tuohon. Vähän voidaan tuuppasta tuosta saada pikkasen ehkä. Noin. Pistetään vähän liinoja kiinni. Vielä toi 1 liina kiinni. Noin, ne on siinä 10 paalia nätissä nipussa. Ihan made by myself. Ja sitten meidän pitäisi käydä
paalaamaan noita olkia tuolla, että saa nähdä, että kuinka paljon niitä sitten tulloo. Pistetään tää tähän ja mä ajattelin, että me voitais työntää nää heinäpaalit joko tähän aukkoon tai sitten tänne. Mä veikkaan, että me laitetaan ne tänne, niin sit me saadaan oljet tänne vähän piiloon. Niin pompataan tonne 600 se Arioni ja lähdetään painaa mäkeä ylöspäin. Meidän pitäisi se lannotuslaite vielä hommata, että saadaan lannotettua nuo meidän kaikki pellot sitten. Toivottavasti ne ei lähde tosta nyt vyörymään tonne mäkeä alaspäin. Se olisi nimittäin aika paha tilanne. Otetaan tosta varovasti noin 2 päällimmäistä. Ja veikkaan, että tää voisi olla hyvä sellainen heinäpaalivarasto. Toivottavasti nää nyt ei muuten pomppaa tonne navetan puolelle. Se olisi muuten paha, jos se menisi noitten elukoitten ruuiksi noin. On niissä vielä 13 000. Vähän jänskättää laittaa tuohon, mutta toisaalta se näyttää varmaan aika kivalta, kun se on tuossa. Taas tuolta taaempaa noi paalit pois ja niin eivät sitten ainakaan sinne tippuu. Otetaan tuohon 1 paali vaan tuonne ja kun nyt se tulee väärältä puolelta. Noin nyt. Tuohon sivuun. Noin. Toinen paikka, mikä näillä olisi ollut ehkä hyvä, niin olisi ollut siellä navetan päädyssä. Jätetään toi muuten tohon. Emme me sitä nyt pystytä ottamaan. Otetaan tosta noin 2. Noin. Sitten laitetaan tuo tonne nurkkaa tai tonne väliin vähän se. Noin. Ei nyt se kaunista oo, mutta se on tuommoista. Se on meikäläisen näköistä hommaa. Sitten tuosta. Tää on kyllä hyvä tää Scorpioni. Mä jotenkin. Ehkä yksi parhaista ellei paras kurottaja, mikä voi olla. Mä tykkään jotenkin näistä. Monet käyttää niinku pyöräkuormaajaa tai jotain muuta, mutta meikäläisen suosikkikapistus on kyllä näissä paalihommissa tai tällaisissa niinku eläintenhoitohommissa niin kurottaja. Et ei oo kurottajan voittanutta.
Ei oo kaunis nippu, mutta siinä ne nyt on kuitenkin. Joo. 10 paalia siellä. Ajetaan tää Tos oikeastaan antaa tälle vähän sen pesua. Pidetään vähän laitteista huoltakin, ettei ihan nyt kauhean paskasessa laitteessa pyöritä tuolla. Voitais ottaa tuohon oljen paalaukseen toi 400, koska noi kaikki meidän pellot ne on aika tasasta peltoa. Niin siinä me ei tarvita niinku älyttömästi en me tuohon halua mennä kuin tänne. Ei älyttömiä tarvita tehua, niin jätetään tää odottaa tähän ja otetaan toi 400 tuosta ja nykästään toi paalai tuolta tallista ulos ja tule. Sinne sä oot mennytkin, niin kyllä sinun pitää sieltä poiskin tulla. Okei. Tulihan se. Vähän on ahtaat paikat kyllä. Pestääs teitäkin vähän. Se näytätte vielä likaisemmilta kuin toi äskeiset. Tai lähinnä niinku tää traktori on ainakin paskanen kuin mikäli. Otetaan siullekin. Taisin kyllä sinut pestä viime käytön jälkeen jo, mutta joo. Mennään paalaamaan ensin toi alapelto tuolta. Ja sitten tuo yläpelto. Katsotaan huvikseen, että onko tänne kauppaa tullut mitään. Täällä olisi Yondere, sitten olisi Fendin GTA Turbo. Nyt on pakko juua vähän sen. Ja Hybrid Sennebogeni. Ei oikein mitään meille peräkärryymiä silloin mietin Fliegeliä, mutta se on vähän liian iso meille, että on kuitenkin 40 000 litraa tai 40 kuutiota, niin meidän koneet ei jaksa sitä kyllä vetää. Joo, täällä on heinää vähän kyydissä, mutta eiköhän se muutu siitä oljeksi kohta. Muuttuu jo. Tää on aika vauhikas, 20 kilometriä tunnissa painetaan menemään, niin noin. Ensimmäinen paali. Tästäkin tulee varmaan muuten aika paljon olkipaaleja näistä pelloista loppujen lopuksi. Mitäköhän minä sanoisi? En osaa yhtään sanoa. Sanotaan 20 yhteensä. 300 pellosta 20, hei, olkipaalia. Ja tarkoittais vähän silleen, että vaikka näistä kahdesta pienimmästä tulisi suunnilleen 6 kummastakin ja sit siitä viimeisestä 8 tai
Oi. Vähän liian vauhikkaasti tulee nyt vejettyä. Minkäs kokoisia nämä meidän pellot nyt oli? Tää on 0,8 hehtaaria. Tuo on pikkasen iso, ei kun se on pienempi, 0,56. No joo, itse asiassa, no joo. Ja pysyn siinä kahdessa, en vielä rupea sitä muuttamaan. 20 paljon. Nyt on tullut 3. Tämähän on muuten isompi pelto kuin se yläpelto sieltä. Se siellä takana se. Noin. Oi. Oi. Onks tää nyt sit 4. paljon? Oh. Et tuolla on niinkun 0,8 ja täällä on 1,7. Niin täällä on niinku tuolla ylhäällä puolet enemmän niinku tavaraa. Joten me voidaan laskea sitten, jos me tästä otetaan 7kin vaikka, niin me ollaan aika hyvin siinä 20 aikataulussa. Noniin. Nyt olisi paalit kerätty ja ei tullut 20. Ei kauas jäänyt, mutta 17 paalia. Joo, 17 paalia tuli. Ja joo, ihan loppupeleissä ihan tyytyväinen. Siellä on 7,500 litran paaleja, siis 17, niin tarkoittaa, että siellä on aika hyvä määrä on olkeakin meillä. Tässä vaan kerätään ne tuosta pois. Se on 2 kuormaa peräkärrykuormallista. Sieltä tulee sitten niitä. Ja sitten melkein sen jälkeen me voitaisiin lähteä tekemään jonkunlaista toimeksiantoa. Saatais vähän sen rahaa. Pitäis melkein katsoa, että onko siellä mitään hyvää. Täällä on kelopuu, muutama lannoitus. Meidän pitäisi ostaa muuten lannoti. Nää kun tekis, niin sais saattais saada aikaa hyvää maan muokkausta. Aika pieni on autoi. Äes. Niittoa. Niistä nyt ei paljon saa. Tossa on iso pöyhimiskeikka. Sadonkorjuu, hernettä, vihreätä papuja, hernettä, turraa. 89. Tuolla.
Mielenkiintoista. Periaatteessa voisikin. Periaatteessa voisi omalla koneellakin tehdä sen. Mihin muuten pitää myydä toi? Tuohon meidän alapuolelle. Ei olisi hirveä matka ajaa. Otetaan se siitä meille. Ja pari suihkutusta siellä on. Noihin mien oikein nyt lähde noihin hernettä. 21 000. Tuli lisää tuota hernettä tuolta. Pasahti. Joo. Mut joo. Vies tää tonne meidän traktoritalliin. Onkos meillä nyt muuten... Onks meillä lampailla ruokaa ja juotaa vai mitäs nää voi täällä? Nää on 100%. Meillä on siellä vähän lantaakin. Sitä me ei olla saatu vielä sieltä pois. Pitää tuolla pikkusella etukuormaimella sitten ottaa. Mites meidän lampaat ja vuohet sitten voi... Aha, täällä on. Niin. Täällä on vähän, hyvin vähän varmaan villaa ja vuohenmaitoa. $85, 97 litraa villaa. Ehkä ne siitä jossain vaiheessa. Paljontako tähän muuten meni lampaita tähän? 66. No 30. Ne saa syödä siellä. Ihan rauhassa. Sitten jos tulee joskus jotain tuottoa siitä, niin se on kaikki kotiin päin. Mä voitais kokeilla muuten huvikseen napata lannat pois navetoista. Otetaan tällä pikku Noin. Ja noin. Otetaanko? Otetaan ensin tästä aitauksesta. Sieltähän sitä tuli 262 litraa. Ei hirveitä tullut. Tää sportit kiinni, niin ei ei vasikat karkaa. Ne piru kun väsyttää tässä. Tää on just tällaista meikäläisen nauhoitusta, kun nauhoitetaan niin myöhään, että meinaa pysy ukko itekään hereillä, niin yritä tässä nyt sitten nauhoitella. Sieltähän sitä tulee vähän meille. Tuleeko täys kauha peräti? Tulihan sitä. Sinne jäi vielä 71 litraa. Lietettä on jo 11 000 litraa. On aika hyvä määrä. Tähän olisi pystynyt, voisitte laittaa ne oljet vaikka tänne, mutta katsotaan nyt. Kipataan nää tästä tonne alas, siellä on jo... On siellä... Ei!
ei ihan tolleen ollut tarkoitus nyt tehdä. Siinä on erittäin hyvä kuva kyllä tuohon pikkukuvaksi. Ei ollut mikään kaunis temppu, mutta no, tehty mikä tehty. Mennään täältä, päästäänkö tällä traktorilla ottamaan. Ja kokeilin aikaisemmin tuolla kurottajalla, mutta ei myö mahuttu tonne sisään ollenkaan. Kokeillaan jos tää mahtuisi tästä. No tämähän raapii tätä ulos täältä. Kaikki 800 litraa. Pistetään se tuohon. Noin. Käytellään sitten tuota lantaa sitten joskus Noin on sitten. Mutta toi on oikeesti aika hyvä bisnetti silleen. Tietysti nää syö aika paljon. Mutta jos ajatellaan silleen, että missä täällä on eläintrikkeri, oliko se tässä näin? Tossa. Ajatellaan, että nää maksaa niinku meille, maksaa 9 tonnia, kun me haetaan ne. Ja jos me niinku reilu vuoden ikäisiksi ne syötetään ja sit myyvään, niin me saadaan niistä sit se 2 tonnia vähintään. Niin niin. Ei ollenkaan huono, että 51 tonnia tulee joka vuodessa niinku voittoa. Mutta joo. Tää vähän kattoo, että kuinka paljon ne syö. Sekin on vähän semmonen, että onko se vörtti ja sitten jotkut, ketkä pelaa, niin nehän syöttää silleen vaan, että ne niinku antaa niitten olla ilman ruokaa täällä. Mut minä oon ajatellut tehdä sen silleen, että eläimillä olisi aina ruokaa, että se on se niinku tärkeä juttu. Ruoasta puheen ollen, niin pitäisikin katsoa, että onko tässä jossain lähellä jotain ruohopeltoa, mikä ei maksaisi älyttömiä 189. Toi 14kin oli tuossa. Se olisi 69 tonnia. Sekin voisi olla ihan kiva. Tai sitten täältä alapuolelta toi. 48 tonnia. Silleen, että se olisi niinku helposti päästä. Toi on pieni pelto, sitä ei kannata oikein. 93, toi olisi hyvä, 1,17 hehtaaria. Varmaan toi 14 olisi ehkä paras meille. No mut joo, pitää katsoa sitten jos joskus saadaan rahaa jostain. Meillä on tätä laitehankintojakin eessä, niin en tiedä, että mitä keksitään niitten kanssa, mutta joo. Ja veikkaan, että tää on nyt sitten tämmönen jakso tällä kertaa ja minä keräilen noin olkipaalit tuolta pellolta pois offscreeninä sitten ja sitten lähdetään puintihommiin ja katsotaan, jos laitetaan tuo jompakumpa meidän traktoreista, niin kylvämään, ei kylvämään, kun kyntämään tai äästämään siis noin meidän pellot. Sekin olisi aika kova. Onks muuten
Onko tullut kananmunia yhtään? On tullut. 65 kiloa. Mut joo. On kuitenkin tullut, niin eikö se riitä sitten? Täälläkin on muuten varastotilaus hyvin. Tähänkin mahtuisi jotain koneita. Pitää sekin vielä katsoa, että miten nämä sijoitellaan nämä meidän laitteet tänne. Niin on vähän miettinyt, että traktorit vois olla täällä. Tää voisi olla aika hyvä niin kuin noille meidän traktoreille. Sitten tähän mahtuisi ehkä meidän toi Skorpioni, eikö mahtuskin? Ne olisi kaikki niinku täällä. Sitten jotain peräkärryä saattaisi mahtua tohon. Vaikka meidän peräkärry voisi mennä tuohon. Ja näihin sitten ei mitään kauhean leveätä laitetta mahu, että katsotaan mitä sinne sitten tungetaan, mutta joo. Mutta tämmönen jakso tällä kertaa ja varmaan pikkukuvaksi tulee sitten toi kun oltiin vähän nokallaan tuossa paskakasassa. Mut joo. Joo. Otahan sieltä kanavatilauksia ja myö jatketaan sitten Niin, tai siis kun tilaat kanavan, niin sit näet, että kuinka nenäpaskassa ollaan taas seuraavan kerran, niin jatketaan siitä mihin jäätiin. Mut nähdään sitten taas joskus. Hyvää päivän jatkoa teille. Ja lopetan täältä. Moi! PlayStation